Hello guys, it's your favorite singer of your favorite band, Tommy from Battledragon. And today, well, you know exactly what's going on since you read the title. So we have making of, bloopers, anything else, something like that. So without further ado, we are going straight to the video. Let's go. Hyvän näköistä. Toinen samanlainen. Ja sit pidät hiukan taukoa ja nyt paina. Paina vielä. Taas voi painaa. Joo. Yes. Ja nyt. No niin, suorita. Okei. Okay. Jatkaa, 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 jatkaa. Pyörii. Aika hyvää matskua. Okei. Okay. Ja sit vähän vielä hitaampi, semmonen arveluttavampi. Okei, okay, ensin. Sit katot alas. Hyvä. Yes. Kato vähän ikkunastakin ulos, vaikka se mitään näy. Se on aika hyvä. Sit kato vielä alas kerran. Yes. Ja nyt ravistat sitä. Oikein niinku se saisit sähköiskun siitä. No niin. Ja nyt mä tarkennan ensin suhu. Hyvä. Ja sit eti missä se on. Missä se on? Loistava, loistava. Volume, leitä. Hyvä. Yes. No. Se ei ole. No, ei se sarvella. Noin, antaa mennä vaan. Aika hyvä, hei, aika hyvä. Se pyörii nyt ja tehdään nyt niin, että lähdette kävelemään 3 askelta, toinen ja toinen kävelee vähän enemmän. Jes, ja sit Perttu heiluu, Teemu kääntyy. Ja noi, ja sitten... Aki, anna mennä vaan. Joo. Ja noi. Ja noi. Ja noi. 1, 2, 3 ja noin. Persona oli hyvä. Oho. Pari. Hyvä. Käy. Sit vaan kävelet siinä siis samassa kohtaa. Yes. Sit ala katto tonne. Ylöspäin. Yes. Ja rullaa ylös vaan. Laita vähän rintamasuuntaa tänne. Soita noin. Ei oo, meidän täytyy mennä alas vielä. Thank you.
Yes. Sitten vähän keskittynyt semmonen... Keskittynyt... Yes. Nyt käy. Eli kato, kato hirven salo. Vähän silleen niinku... Mitä? Okei, okay, okei. Okay. Tonne, merkitsevästi. Noin. Älä missään kohtaa kato kameraa. Sit katot, katot tonne poispäin. Loistavaa. Ja sit katot tonne, mistä metro tulee. Ja sit nouset ylös ja lähdet pois. And that's all for today. Thank you for watching this video. Make sure to hit the bell and subscribe if you haven't done that yet. We like likes, so thanks for watching. And if you don't mind, check out another video. There are plenty of covers, original Battledragon songs. Hope you enjoy.